Hyvää päivää jälleen arvon nyrkkeilylle ja tervetuloa Ringside Studio-lähetyksen pariin. Studiossa tutusti Saku Siltä, Pekka Mäki. Tervehdys Pekka. Terve, terve. Mitä kuuluu? Kiitos, ihan hyvää. Ei tässä ollaan paljon harjoiteltu salilla ja katseltu tansseja ja, käyty paljon myös amatöörikisoissa. Kerropa tanssipuolelta ensiksi, milläs mieli Eerissä on ollut nyt kisaamassa? Se on ollut hienoa seurattavaa, että se on mun mielestä pärjännyt siellä niin kuin erittäin hyvin. Siis vähän oli yllättynyt jo siitä ekan tanssin jälkeen, mutta onhan nyt silleen, se oli arvattavissa, se edes on lahjakas urheilullisesti ja se oppii aika nopeasti asioita, niin hyvin se on mennyt. Ja tuolle pääsimme nyt siellä olemaan tuossa yksi sunnuntai, viime sunnuntai, niin siellä katsomassa live-yleisössä. Että oli ihan hauska nähdä sitä, miten siellä ne kilpailijat on siinä niin kuin kimpassa ja kuitenkin niin kuin on silleen frendejä ja miten ne tekee sitä. Ja semmoista normaalia live-ohjelman touhuiluahan se on, että siellä pitää vähän olla niin kuin joka hetkessä, mutta silleen ihan hauska. Hyvällä tavalla. Hauska, vähän väsyttävä, pitkästyttävä istua siellä, mutta ihan mielenkiintoinen. No mitäs, milloin sitten, että on ollut Eeriksestä paljon tanssipuolelta uutisia, milloin saadaan kuulla Eeriksestä nyrkkeilypuolen uutisia? Varmaan ihan lähiaikoina, että kyllä Eeriksen paluu menee sinne alkuvuoteen. Että pitää nyt sit niinku, palata sit kunnolla harjoitussalille ja muuta, että kyllä se kunnossa on koko ajan. Mutta siis silleen niinku varsinaiseen nyrkkeilytyöhön. Mutta katsotaan nyt, kuinka pitkälle siellä tanssit jatkuu. Aina jännitys on siinä. No, onnea menestystä Erikselle tietenkin kisoihin tälläkin saralla. Mutta katsotaanpa nyrkkeilyasioita. Nyt on suomalaisella nyrkkeilyyleisöllä ollut aihetta leveää hymyyn taas viimeiset viikko pari, vai mitä sitä nyt onkaan, kun Robert Helenius teki näyttävän paluun kehään. Se oli varmasti ilahdutti kyllä kaikkia suomalaisia nyrkkeilyystäviä, kun Helenius on ollut välillä vähän epäreilunkin tämmöisen palautemyrskyn keskipisteessä tai kohteena, mutta nyt sitten kyllä näytettiin, että vielä täältä pesee. Se oli itse paikan päällä oikein selostustehtävissä siellä. Joo. Mitäs matsi näytti? Se näytti mun mielestä erittäin hyvältä. Todella, niin kuin mä oon oikeasti niin kuin sen Heleniuksen tiimin puolesta niin kuin onnellinen, että tuli tuommoinen onnistuminen tuollaiseen paikkaan. Ja mä en itse uskonut, että se olisi ollut noin vakuuttava Robertti siellä. Mun oli vaikea nähdä se niin kuin siellä millään tavalla niin kuin dominoiva ja voittavan kautta. Mä olin niin kuin silleen siitä iskusta ja siitä, mitä se teki siellä. Ainahan se on tiedetty, että Robertti niin kuin lyö kovaa. Isoissa miehissä niin kuin sit yksi isku lopettaa, mutta siinä niin kuin ottelu, kun kehä reunalta ihan katsoi sitä, niin kuin Robert näennäisesti, tai siis ihan selkeästi niin kuin satutti teperiä siinä 4 kertaa. Ja se oli niin kuin tosi pulassa ja yleensä niin kuin noit tommosista hetkistä niin kuin nouseminen, sit on, niin kuin, kun niitä tulee se kumulatiivinen iskukertymä rupeaa vaikuttaa, niin se niin kuin maltto pehmittää sitä siinä koko ajan. Ja sitten kun näkee siitä läheltä vielä kaveri kasvoilmeet, lähinnä nyt Robertia tarkoitin, niin sillä oli kuitenkin silmä koko ajan silleen. Se oli tilanteessa mukana, se oli niin kuin koko ajan reaktiot säilyi ja se ei mennyt yhtään niin kuin sille semmoisen uupumuksen ja väsymyksen puolelle. Se jakso nyt tehdä hyvin ja oli päättäväinen ja sitten ne kaikki ne semmoiset check-upit, vasemmat koukut ja liike teperi alta, niin ne toimi tosi hyvin. Et teperi juoksi aika paljon niin kuin sitten niin kuin roppe ohi. Ja se teki paljon näennäistä työtä, mutta ei varsinaisesti saanut niin kuin kunnolla niin kuin satutettua roppeja. Että oli hienoa olla paikan päällä se, että ehkä teperi ei ollut ihan parhaimmillaan ottelussa, mutta ei voi ottaa mitään pois Robben saavutuksesta, koska
voittaa ulkomailla ottelun niin, ja tuommoisen tittelimatsin, joka sitten takaa sille taas määrättyä statusta niin kuin rankingeilla, niin olihan se hieno juttu. Joo. Nyt on, no siis ottelun jälkeenhän näkyy oikein niin kotikatsomoihin asti, että Robbe itsekin oli niin kuin jotenkin tosi ihan vilpittömän iloinen ja vähän niin kuin vapautunut tästä voitosta, että vähän niin kuin oli, niin jotenkin näytti siltä vähän niin kuin semmoinen iso kivi olisi vierähtänyt sydämeltä tai että oli selvästi niin kuin, hän oli huomattavasti rentoutuneemman näköinen kuin joskus aikaisemmin ollut matsien jälkeen, vaikka voittajienkin jälkeen. Ja jälleen kerran hän sitä sanoo tietysti, että tähtää edelleen maailman huipulle ja MMVO on edelleen kiikarissa. Mitä sä näkisit, että miten nyt Robbe voisi tästä eteenpäin nyt sitten, miten ura voisi jatkua, mitä kautta hän voisi lähteä kohti sitä ihan kirkkainta kärkeä? No nyt silloin on ihan hyvä tämä IBF, tämä Intercontinental vyö ja mun mielestä sitä puolustaa niin kuin laatuvastustajaa vastaan vielä kerran, niin se status aina niin kuin siellä niin kuin ylemmin niin kuin paranee, että noustaa rankingeissa ja se on se tie ja se ehkä kannattaa, että kyllähän se nyt on tuon Euroopan tien kulunut, sekin on yksi vaihtoehto sitten. Ja mutta kyllä se pitää niinku vähän vielä kovempaa kaveria vastaan saada niinku eriä ja kokeiltua, että et on sit valmis mahdolliseen niinku MM-otteluun niinku haastamiseen niin MM-titteli haasteeseen niin tietysti siellä on kiven kovia kavereita niin sarjan huippu, ettei siitä niinku siellä ei mitään helppoa, mutta näytti aika hyvältä, että kuitenkin niin kuin se Robertti oli aika niin kuin hoikas kunnossa ja tosi niin kuin näytti hyvä kunto. Joo, näin sen. Se oli niin kuin, että se on pelkkiä positiivisia asioita. Että katsotaan nyt toivon mukaan vaikka, sitä tiedä vaikka Tatli ja Helenius ottaisi niin samassa illassa vielä tulevaisuudessa. Katsotaan, jos jotenkin niin kuin nimiä heittelee, niin minkä tason kaveri voisi sun mielestä Robbelle olla niin kuin semmoinen sopiva, hyvä seuraava vastus, mikä niin kuin pitäisi sitten hänen selättää? Siis niin kuin, kyllä mun mielestä semmoisia, niin kuin ehkä joku semmoinen vastustaja, joka on ollut niin kuin MM-haastajana. Ja jos haluaisi, niin kuin, että se olisi se viimeinen niin kuin, niitti sinne niin kuin MM-matsiin, joka on haastanut MM:stä ja otellut niin kuin mestaruuksista. Ehkä semmoinen kestävämpi kaveri, joka tiedetään, että se on niin kuin se tuo vähän eriä. Ja semmoinen, jossa Robert joutuu niin kuin nyrkkeilemään. Mä en sano vielä mitään semmoisia niin kuin lempinimiä ja muita, mutta kyllä se sieltä niin kuin kärkihavinoilta pitää olla, että sillä on jotain niin kuin merkitystä sitten. Elikkä pitäisi vähän niin kuin palata tuolle Dillian White-tasolle sitten siellä menestyä. Ja no ei ehkä sitä, että kyllä mun mielestä Dillian on siellä niin kuin, siis tasollisesti joo, että mä uskoisin, että se niin kuin sekin oli ihan, vaikka porukka se dumas täysin sen, sen niin kuin Dillian White-ottelu, mutta on se nyt kuitenkin tuossa aika lailla siellä top vitosessa White, niin ei se siihen nähden niin kuin huonosti siellä 12 erää ottanut, että vaikka kahden erän jälkeen rupesikin väsymään ja sitten ei tehnyt paljon mitään, mutta silti, että on tuommoisen kaa, joka kuitenkin tuo kaataa tämmöisiä parkkereita ja muita, ei noissa niinku kauheita eroja, tietysti niinku yhtä tasoa keperistä vielä ylöspäin, niin tarvitsisi varmaan niinku sen, että niinku tavallaan jos oikeasti haluaa sinne päästä, niin pitää sit kohdata. Mutta jokainen puolustus, niin mikä titteli nyt on, niin se on niinku tietysti aina niinku laatukaveria vastaan, niin se on aina merkittävä ja varmaan sitten se mahdollisuus on aina yhden askeleen lähempänä. Joo, katsotaan miten Helenyksen tie jatkuu. Viime viikonloppuna nyt sitten nähtiin tuolla brittipuolellakin yksi mielenkiintoinen kamppailu, jossa Eriksen vanha arkkivihollinen Francesco Patera teki myöskin aika näyttävän
paluun kiehiin vähän voitti Louis Ritsonin, ja sekä sinä että minä oltiin molemmat etukäteen kovasti sillä kannalla, että Ritson löi suurin piirtein pateraa ulos sieltä. Joo. Mutta toisin kävi. Joo, kävi. Ja, ehkä ei pidä ottaa pateralta mitään niin kuin pottelusta pois, mutta mun mielestä Ritson ei ollut ehkä niin kuin, ihan parhaimmillaan. Että ehkä siinä niinku näytti, että se oli jo, niinku, oli jo voittanut niinku pateran ennen kuin se lähti matsiin. Sitten se otti niinku kotikaupungissa, oli siellä, se oli aikamoisen paineen alla niinku tällaisessa uudessa tilanteessa, että se on niinku siellä tähtenä yhtäkkiä. Ja mun mielestä se vaikutti sen suorit. Mä vaihdoin vähän pari sanaa sen Eddie Hearnin kanssa siitä. Ja se oli vähän silleen samoin linjoille, että ehkä niin kuin nuorelle kundille saattoi tulla liian paljon liian nopeasti. Niin kuin, tavallaan ei ehkä se ottelu sinänsä, mutta se kaikki mitä tämmöiseen niin kuin pääottelijastatukseen liittyy. Kaikki niin kuin lehdistövelvoitteet ja fanien lisääntymiset ja muut, niin ne on semmoisia, jotka vaikuttaa siihen kokonaisuuteen. Ja se ei ollut ehkä ihan oma itseensä. Patera on hyvä nyrkkeilijä, ei siitä käy kiistäminen. Että kyllä se siellä on, niin kuin sitä on moni kaveri yrittänyt lyödä ulos, että se osaa olla siellä iskujen alla ja lyödä takaskin. Et itse sillä niin kuin hirveät lyöntivoimaa itsellä on, vaikka se satuttikin nyt Ritsoniin niin kuin vartaloiskulla. Mutta että aika tasainen kuitenkin matsi. Okei, kaksi tuomaria. Näki voittajaksi suomalainen Peräjoki ja oliko siellä sveitsiläinen. Mä en muista, kuka se oli se toinen, joka näki 116-112. Sitten kuka näki taas Ritsonin voittajaksi, oli toisinpäin, eli 116-112. Niin vähän niin kuin eri matseja katsoin. Et ehkä se Ritson lähti siihen matsiin vähän silleen, niin kuin, että se on semmoista niin kuin satuttamispeliä ja kun pitäisi niin kuin lähti vähän niin kuin itse asiassa sillä meni pari erää hyvin, mutta sitten se unohti japin ja sitten se rupesi käveleen sinne lähelle ja pateralle antoi aikaa lyödä siinä, että jos se olisi niin kuin jobittanut sillä hyvällä etusuoralla sinne sisään mennessä, niin se olisi ollut niin kuin piece of cake, joka oli niin kuin vähän niin kuin se Tatlioppikirja. Mutta se on niinku, sit jos sä unohdat tuolla, sit sä ihmettelet vaan, että kun ei tää toimikaan, että kun mä kävelin tuonne. Mutta pitäisi aina mennä niinku iskuilla vähän sinne sisään. Mutta noi on niinku taktisia juttuja, mutta hieno kuitenkin, että niinku tulee tuommoista miksaus, että nyt pitäisi sitten Pateraa ja Petitin ottaa. Joo, sehän on mielenkiintoinen ottelu. Siinä tosiaan ehkä tuli vähän mieleen, että tuon Eeris-matsin jälkeen, Eeris-tappion jälkeen Pateran leirissä oltaisiin tosiaan keskitytty treenaamaan tämmöistä. Hän joutui silloin kisahallissa kovan myllytyksen kohteeksi ja Eeris tulikin päälle kuin yleinen syyttäjä, niin sen jälkeen on sitten kovasti reenattu just tämmöistä Ritsonin tyyppistä härkää varten. Joo, ei siinä niin kuin sille mitään ihmeellistä sitten ollut, että kyllä se niin kuin, että siinä kun Edikseen se tappiomatsi hävisi Turussa silloin sille kyseenalaisesti, erittäin kyseenalaisesti, niin sitten tähän Patera kakkosmatsiin valmistauduttuessa, niin huomattiin vaan, kun katsottiin sitä ottelua, että se ei niinku, että jos sen Pateran saa peruuttamaan, niin se ei paljon lyö. Eli jos sä saat sen niinku takajalalle ja menemään taaksepäin, niin sieltä ei tule vastarintaa. Mutta sitten jos sä jäät sen niinku eteen seisomaan, etkä astu sisään ja saa sitä peruuttamaan, niin sitten siinä puolietäisyydellä pitkinen kätinen, se on ihan ok. Joo. Mutta siinäkin niinku, nyt tässä, mitä Ritson teki, niin se teki vähän semmoista semipainostusta. Että se ei sitten niinku ihan kuitenkaan vienyt niitä juttuja loppuun asti. Sitten se löi niitä pitkiä iskusarjoja. Vasenta koukkuu, vasen kohokoukkuu. Ihan ok. Mutta mä uskon, että jos Edis ja Patera ottaisi, niin tulos ei olisi eri. Toi. We got his number. Joo, kyllä tämä on
hyvin uskottavissa oleva väite. Mitä luulet Ritsonista? Tuleeko hän takaisin vielä? Varmaan tulee takaisin, mutta kyllä mä käsitin, että nyt vähän niin kuin otetaan vähän pari askelta taaksepäin ja tullaan sitten. Että onhan toi nyt niin kuin, ei kaikki mene aina niin kuin oppikirjassa. Näinpä. Ja muita isoja otteluita, mitä nyt tässä mennä viikonloppuna käytiin. Terence Crawford näytti, että hän on edelleenkin isäntätalossa. Jose Benavides Jr. kaatui hänen käsittelyssään näyttävästi. Joo. Mitäs nyt Crawford on nyt yksi tämmöinen yleisimpiä nimiä, mitä aina heitetään, kun porukka listaa suosikkinyrkkeilijöitä ja tämmöinen yksi niin kuin pound for pound listojen niin kuin kärkisi olla tavan takaa oleva veijari. Mitäs sä näet nyt hänen niin kuin uransa tästä eteenpäin, kun hän on nyt tosiaan niin kuin tämmöinen top dog, niin mitä hän vielä voi niin kuin tehdä ja saada aikaiseksi ennen kuin alkaa jossakin vaiheessa sitten himmailemaan? No onhan se tietysti välisarjassa paljon kavereita, niin kuin Errol Spencea ja tota noin, mun kumppaneita. Et tota noin, se on aika silleen värikäs sarja, välisarja. Siellä on paljon niin kuin haasteita edessä. Että tota, tuossa niin kuin ottelun jälkiraportteja, mä katoinkin sen ottelun, niin, tota, niin tämä Benavides oli yllättävän hankala vastustaja, ulottuvampi ja tota noin, niin teki se ottelu pikkusen hankalaksi Crawfordille, että se tavallaan se aika moinen porukka niin kuin vähän, tai ainakin yhdessä semmoisessa post-fight-ottelun jälkeisessä raportissa niin kuin kovastikin kritisoitiin Crawfordia, että se ei ole niin kuin vielä niin kuin voittanut yhtään mitään ja suurin piirtein, mutta pitää antaa niin kuin miehelle kredittiä, että miten se alkoi tavallaan sen nousu voittamalla Burnsin kevyessä sarjassa Britanniassa ja sitten siitä noussut niin kuin, voittiko se Kirill Reiki tota, ylemmässä kevyessä sarjassa Super Lightweightissa eli, ja sitten niin kuin siitä välisarjaa, niin kyllä se hyvää työtä on tehnyt ja se on pirun hyvä nyrkkeilijä ja tota, vähän tämä 12 erän nokis nyt sit niinku pelasti sen. Ilmeisesti se oli niinku, se meni mun mielestä se matsi tasaisissa merkeissä. Tota, Crawford oli kuitenkin aktiivisempi, vaikka Benavides painosti ja piti niinku, tota noin, niin koko ajan niinku pyrki pitää keskikehää. Ja, mutta et se 12 erän niinku tyrmäys, niin se niinku pelasti sen niinku maineen siinä tavallaan, että se näyttävyys sit siinä. En mä laski sitä niinku missään nimessä ulos. Mun mielestä se on edelleen niinku kuuluu sinne ainakin top 10 ja jos ei jopa top 5 maailmassa niinku taidoiltaan ja muihin katsottuna. Niin kyllä silloin vielä niinku värikäs. Tietysti sitten on näissä matsien toteutumisissa Crawford, Spence, matsit ja muut, että ketä siellä on niin kuin nämä promootiotahot, minkälaisia vääntöjä siellä on, niin ne ei ole aina helppoja kupletteja sitten. Että. Joo. Ja jos sitten Suomeen siirrytään, niin Suomessa taas on pari viikon sisään paljonkin kaikkea tapahtuu. On Tammer-turnaus Tampereella, hyvin perinteikäs turnaus, kansainvälinen turnaus. Ja sitten Paasitornissa myöskin rytisee. Siellä on Timo Laine nähdään kehässä, Tomi Silvennoinen nähdään kehässä. Mitäs näistä nyt, voisi katsotaan vaikka Tammer-turnausta, mitäs sä sieltä nyt poimisit suomalaisista kaikkien potentiaalisimpia menestyjiä? Joo, siellä on taas se varmaan vähän loukkaantumisiakin tullut näihin ottelijoihin, mutta et kyllä siellä on taas Suomen niin kuin kärkinyrkkeilijät niin kuin esille. Ja mä en nyt ole tarkemmin seurannut, mikä on niin kuin turnauksen taso ulkomaisista joukkueista, mutta tota noin, niin totuttuun tapaan siellä on ihan kansainvälistä huippunyrkkeilyä luvassa, että siinä on taas niin kuin kaikille suomalaisille hyvä näytön paikka.
ja testipaikka siitä kokeilla vähän, että missä se kansainvälinen kärki menee. Että jos mä niin kuin katsoisin niitä menestymismahdollisuuksia tuossa, niin olisi ehkä tuossa, siellä on 56 kilossa on Masi Jurvanen, joka on nyt täällä asettautunut Helsinkiinkin, mutta edustaa TTN ja Laine Osmo sitä on niin kuin hänen valmentaja ja hoitaa sen Tammeriin. Ja Arslan Kataev 64 Nias Ahmadi ja Joonas Koivuranta. Karrar Helilin piti olla siellä, mutta viime sunnuntaina tai lauantaina käydyissä parreissa kuulemma murtu nenä. Ja mä uskon, että toi Niasillakin taitaa olla jotain haavoja poskissa. Eli tämmöisiä vähän epämukavia. Se 7-5 voi olla mielenkiintoinen. Se on sarjaa vaihtanut. Muhis Muhammed Abdirrasun ottelee siellä. Ja Joona Ruut on myös mukana. Ilari Kujala poissa ollessa. 81 Santeri Laine. 91 Grenar Aliu. 91 on kiven kova sarja. Ja plus 91 Santti Lehmusvirpi. Ihan, ja naisissa tietysti Tampereelle kotiutunut Elina Gustafsson ja Mira Potkonen. Ihan mielenkiintoista nähdä taas semmoinen katsaus suomalaiseen amatöörinyrkkeilytilaan, jos näin voisi sanoa. Ja sit niinku, aina voi olla kaikkea puhetta, mutta sitten kun sä näet jutut niinku siinä, niin kyllä harkitsen, että lähden itse katsomaan kanssa jotain matseja. Et mielenkiinnolla katoja. Ja sitten tosiaan niin viikko siitä on sitten Helsingissä otellaan Jorma Limmosen muistokilpailut. Amatööriottelut ilmeisesti on päivällä ja sitten illalla on pari ammattinyrkkeilymatsiakin siellä. Vastustajia en ole kattonut, mutta ilmeisesti niin kuin varmaan ihan hyvää nyrkkeilyä tullaan näkemään koko päivänsä. Nyt vielä voisi loppuun sitten katsoa tätä nyt horisontissa häämättävää isoa ja mielenkiintoista ottelua, mihin varmaan palataan nyt vielä vähän niin kuin seikkaperäisemmin tässä seuraavassa lähetyksessä, mutta Tony Bellew, Alexander Usyk kohtaa tässä sitten marraskuussa, ja se on nyt niin kuin sitä varmaan molemmat odotellaan varsin suurella mielenkiinnolla. Tosi mielenkiintoista, että kyllä niin kuin kovat puheet on ollut aina Bellewllä. Ja se on pystynyt kyllä niin kuin seisomaan niiden sanojensa takana. Niin mä uskon, että silloin niin kuin mahdollisuudet Usykkiin vastaan. Sä oot tässä vähän vastarinnan kiiski tässä. No mä oon joo. Mä useimmat olla Usykin puolella. Koska nythän Bellew ei ollut näin tässä koko turnauksessa. Että sitä ei ole voinut silleen niin kuin verrata. Että hyviä kavereitahan siinä sen World Boxing Super Seriesissä oli mukana ja kovia päänahkoja siellä kaatui. Et ehkä niin kuin mun mielestä tiukimmalle Usykin laittoi siellä Myers Bradys. Niin tämä Kassievottelu oli sitten vähän niin kuin semmoinen pettymys. Se oli vähän pettymys kyllä. Et ilmeisesti siellä oli jotain sairauksia siellä takana, mutta se, että tämä on niin kuin fighteri tämä Bellew. Että se, niin kuin, se on niin kuin, se on hyvä boxer panzer ja se on aika kova iskuinen kaveri kuitenkin, että sillä on niin kuin lyömisen lahja. Se on itsekin kyllä käynyt sieltä kanaveesta hakee vauhtia, mutta on tullut takaisin ja hoitanut homman, että missään nimessä niin kuin ottelusta ei tule tylsää varmaan, että se niin kuin, se taas, että tämä vaikeus ottaa tämmöistä niin kuin, tässä on niin kuin perusvasureita ja sitten on vaikeita vasureita. Ja tämä niin kuin, tämä kuuluu tämä Usykki siihen, että onhan se, niin kuin, onhan se oikeasti niin kuin vaikea lähteä sitä, että se koko ajan on sun niin kuin takakäden puolelta jossain, tuo koputtaa sua olkapäähän. Niin,
niin ei se ole helppoa. Mm. Onko siinä nyt tämä ennakkoasetelma sitten, että kun Usyk on nyt teknisesti niin taitava, sillä on niin hyvä liike, että onko se, että pystyykö Beliu ikään kuin rikkomaan sen nyrkkeilyä, että se saa se jotenkin sekaisin tai saa tappelemaan? Tai... No mä uskoisin tälle, ja sitten tämä on niin kuin, se on niin kuin, se Beliu on kuitenkin niin kuin, se on sellainen pelimies, ja se myös puheillaan niin kuin, pyrkii niin kuin, paljon provosoimaan. Niin kuin vastustajia. Tietysti tässä on niin kuin jonkinlainen kielimuuri ja sitten tietysti niin kuin se semmoisten mindgamien pelaaminen ei ole niin helppoa, kun kaveri on jossain muualla, asuu ja muuta, että ne ei ole niin kuin, oli vähän niin kuin eri juttu kuin oli niin kuin, vaikka heipeli, niin siinä oli enemmän niin kuin lihaa luitten päällä. Tässä se osoittuu sitten siihen matsiviikkoon ja mutta kyllähän noin niinku ammattimaisesti nämä ukrainalaiset hommia tekee, että et on ollut varmaan niinku huikea rutiini ja Usykkikin on ottanut niinku raskaassa sarjassa niinku amatöörinä jotain näitä AIBA champion juttuja ja tota noin, niin kokenut vähän sitä brittiläistä niinku hurmosta siellä tai semmoista vihamielistä ilmapiiriä siellä. Tapahtumissa, mutta silti niin pistetään pienet hanskat, grantit tai kletoreihin käteen, niin ruvetaan katsoa, että tota, niin siellä on aina niin kuin lyöjällä mahdollisuus. Mä uskon, että tota noin, niin Beliu pystyy niin kuin nopeudellaan ja sillä niin kuin kokemuksellaan niin kuin haastamaan Usykin vahvasti. Että tota noin, niin jos me laitettaisiin niinku niiden iskuvoimat, että mä en pidä sitä Usykkiä minä hirveänä pantserina, että peli on kuitenkin niinku vaarallisempi. Tota. Olisiko se tuossa kahvivedon paikka sitten myös? Mä sanoin, että Usyk, se on niinku UD12, niin mitä sä sanot siihen? Sitten sä saatat helppoja. Pelaat aina varmaan, en koskaan kuule, että sä haastat ekana. Nyt mun on pakko antaa sulle. Se on kiinni, mä voidaan pelaa pelleitä. Asia selvä, kiitoksia. Kahvi maistuu aina. Ja kiitoksia kaikille kotikatsomoihinkin. Me pelaamme jälleen tässä muutaman viikon päästä asiaan. Ja silloin tosiaan varmaan pureudutaan paremmin tähän Beliu-Usyk-otteluun. Ja katsotaan, mitä muuta sitten keksitään. Kiitoksia ja oikein hyvää päivänjatkoa. Näkemiin. Moi.